Minä olen Pekka Matalapaine. Tässä säätiedotus 2. Tervetuloa. Maanantaina alkaa paikkapaikoille lähestyä rankkaa vesisadetta ja Niilo 22 menee bussipysäkille vesisateeseen istumaan. Sen jälkeen Niilo tulee kotiinsa ja valittaa, miten perseestä on istua vesisateessa bussipysäkillä, mutta se on niin uskomattoman perseestä. Eli perseestä se tosiaan on niin sanotusti, että se on aivan uskomaton perseestä. Eli perseestä se tosiaan on, se on niin perseestä niin sanotusti. Onneksi illan aikana Niilo 22 rentoutuu japanialaisen laatuohjelman parissa. Tiistaina aina yhtä aurinkoinen Justimus Films julkaisee sketsitrilogiansa Homoja ja luoteja, päätösjakson Smith Wesson and 12 Inches. Kyseisessä päätösjaksossa Juho saa vihdoinkin tietää siitä Joosen öisestä tempauksesta, johon liittyy 6 litraa kasviöljyä ja Samin isäpuoli. Keskiviikkona Haneman 82 suunnittelee hampurilaisen mäkkärille. Ensimmäinen kerros salaattia, bruttausmajoneesia ja tomaatin viipaleita. Toinen kerros kananmunaviipaleita, kinder-suklaamunia ja homeesta maitoa. Kolmas kerros kynänterotimpuruja, paperin siivu, sipaisutulostinmustetta ja tietysti kokolihapihvi. Torstaina alkaa lumimyrsky ja Nesret kun kieli jää jumiin Neskonsoliin hänen nuoleskellessaan Super Mario Bros. 2. Pläsä erehtyy syömään vahingossa omia sormiaan. Teholla pitää kiirettä. Perjantaina tulee aivan yhtä kuuluisalta sisuviinan rintamalta iki-ihana Pasiradio ja Viltsu pääsee jälleen kertomaan iltasatua. Tämän viikon iltasadun nimi on kuin nussisi satakielen. Ensi viikolla Indiana Jones ja kanaalin arvoitus. Viikonloppuna läski Asperger Villemutis kuuntelee taas homoa ja junttimaista Beatlesia ja Beethovenia rumassa moppitukassaan. Eikä tee taaskaan ulkonäölleen mitään. Ja matkii kaikkia muuta blokkaajia ja kuvittelee olevansa samantasoinen YouTube-julkis kuin Armoa isille tai Soikku. Minä olin Pekka Matalapaine, tässä säätiedotus. Kiitos.